Joo, eli tällä viikolla on sitten The Last Jedi, josta itse tykkäsin tosi tosi paljon. Joo, ja mä suhtaudun siihen ehkä vähän silleen, sanotaan hankalammin. Se ei se ollut huono, mutta et se oli mulle vähän semmoinen, että mielipide on itse asiassa edelleenkin hiukan keskeneräinen. Voi olla, että se muuttuu, jos mä käyn sen uudestaan katsomassa, mutta tällä hetkellä niin se on mun mielestä monella tavalla aika problemaattinen elokuva. Joo, ja siis toi on todella hyvä, koska mun käsittely olisi ehkä ollut vaan sitä, että mä olisin leikkinyt näillä 15 minuuttia ja ollut, että oli tosi hyvä leffa. Et saatiin nyt kuitenkin jotain muutakin tähän ehkä. Joo, mutta katsotaan vähän sitä, niin kuin, että miten se sopii tohon ylipäätään tohon koko kanoniin ja millä tavalla fanit on siihen suhtautunut ja kriitikot on suhtautunut ja miten ne hahmot on kehittynyt ja millä tavalla ne toimii tässä elokuvassa paremmin tai huonommin kuin Force Awakensissa. Ja mulle tosi mielenkiintoinen pointti oli just se, että niin kun, onko se hyvä vai huono asia, että tuodaan semmoista mustavalkoisuutta tämmöisen seikkailuelokuvaan mukaan sillain niin kuin niiden hahmojen moraalin kautta tai tämmöisen niin kuin, miten sen sanoisi, että ne ei ole niin hyviä, selkeästi pahoja, vaan että ne on vähän niin kuin siinä välissä. Joo, semmoista. Kyllä. No niin. Uusi vuosi, uudet kujet. Kyllä. Ja Tähtien sota. Uusi Tähtien sota, uusi vuosi. Joo, tää oli vähän semmoinen. No tää oli tietysti semmoinen elokuva, joka oli niinku, se on, tää on niinku pakkokin käsitellä. En tästä mihinkään pääse. On se aika global phenomenon. Joo. En mä tiedä, onko tätä isompaa leffaa. Ei siis, jos katsoo jotain niinku box office tuloksia, niin eikö se niinku Force Awakens on kolmosena, onko se Avatarin ja Titanicin jälkeen? Joo. Kamera voitti vielä. Kyllä. Mutta no niin. Mulla on tämän elokuvan kanssa ollut siinä mielessä vähän hankala suhde, että mua vähän harmittaa, että mä en ehtinyt sitä käydä katsomassa tässä joulumia aikana toiseen kertaan, koska mun ensivaikutelmat ei ollut mitkään superpositiivista. Se on kyllä jännä. Ja sä pääsit ilmeisesti tsekkaamaan. Joo, toisenkin kerran. Mä oon nähnyt sen kaksi kertaa, kerran 3D:nä, kerran 2D:nä. 2D oli parempi mun mielestä. Se 3D on aika turha tosi monissa leffoissa, että sillä ei oikein tee mitään. Et se vähän niin kuin jopa niin kuin supistaa sitä kokemusta. Niin, no mulle, mun mielestä sama kävi silloin Blade Runnerin kanssa. Mäkin olen huomannut sen, mä oon ollut niinku, no, jotkut kriitikot on ollut sitä mieltä, että 3D on täysin turha gimmikki. Sitä on yritetty kuitenkin useamman kerran jo elokuvahistoriassa ja muuta vastaavaa. Ja että se on niinku turha. Ja mä en ole suhtautunut siihen nyt viime aikoina silleen, 3D-elokuvathan niiden, jos niitä käy katsoa, niin se tulee ihan älyttömän kalliiksi, jos maksaa niinku rahalla. Mutta kun mäkin hankin aina sarjalippuja, ja siinä vaiheessa, kun sarjalipu hankkii, niin se on ihan sama käy, jos katsoisi 2D vai 3D-elokuvaa. Yleensä sen takia mä olen suosinut sitä 3D:tä. Mutta kyllä siinä on, kyllä mä oon huomannut vähän saman jutun, että et aika vähän leffoja on tullut käytyä katsoa leffateatterissa molempina versioina, mutta et just sen Blade Runnerinkin osalta niin huomasi sen, että kyllä tämä 2D on vaan parempi. On se. Ja siis jos miettii sitä, että niin kuin mihin se 3D oikeastaan on tehty, niin mun mielestä mä oon nähnyt vain yhden leffan, jossa se oikeasti toimii, ja se oli Avatar. Niin, Avatar oli tosiaan. Sitten toinen, minkä mä oon nähnyt, mikä oli oikeasti semmoinen, mikä ehdottomasti pitää nähdä leffateatterissa 3D:nä, oli mun mielestä Piin elämä. Koska se oli jotenkin ihan älyttömän visuaalisesti niin kuin todella hieno. Et vaikka esimerkiksi Blade Runner oli mun mielestä visuaalisesti todella hieno ja varmaan viime vuoden hienoin elokuva niin kuin siinä mielessä, niin ei sekin kärsi siitä sit jollain tavalla. Et mun mielestä Piin elämä oli semmoinen poikkeus, että siinä oli niinku osattu, että Anglia oli osannut ajatella tavallaan sitä, että millä tavalla tätä oikeasti käytetään hyväksi. Ihan samalla tavalla kuin Cameron teki Avatarissa. Niinpä. Ja mä luulen, että toi pitäisi olla, kun
mä en tiedä kuinka useat noista leffoista kuvataan niillä, niin kuin, eikö 3D:lle ole tehty omat kamerat? Jo on, se voi tehdä, ne voi tehdä silleen tai sitten voi niin kuin retro, niin, retro tehdä se, ja ne retro tekeminen on melkein aina epäonnistuu. Niin. Ja Blade Runnerissakin se on mun mielestä retro tehty, että se ei vaan... Niin, niin sitten pitää olla tosi niin kuin sen niin kuin filmin tekijän pitää sijoittaa siihen, että tämä nyt on 3D-leffa. Mm. Että se on tarkoitettu 3D-nä katsottavaksi, vähän niin kuin kamera teki Avatarin kanssa, että se kuvaa niillä oikealla kameralla sen. Ja sitten se toimii. Ja se tietyllä tavalla luo sitä elokuvaa myös osittain sitä 3D-tä ajatellen. Tai varmaan Cameronin tapauksessa aika paljonkin ajatellen. Mm. Että se haluaa niin käyttää sitä immersio-efektiä, mikä siinä voi parhaimmillaan tulla. No. Mut noin ylipäätään. Sä voit nyt oikeastaan vaikka aloittaa tämän, koska sä olet perehtyneempi tässä vaiheessa. Mä voin hehkuttaa tässä hetken, niin. Miten hyvä se oli. Joo, siis mun mielestä se oli ihan... Ja siis kun mä oon tietyllä tavalla ehkä vähän jäävi, että... Sä oot taas jäävi. Mä olen usein jäävi monissa asioissa. Mut siis kun mulla oli lapsena tosi paljon jediukkoja ja niin kuin kaikkea tommoista, mä olin ihan super Star Wars -fani. Ja sitten totta kai kun tuli ne kaikki nämä, niin kun Lukas alkoi tekemään niitä, uusimpia versioita silloin aikoinaan, niin ne oli ihan järkyttäviä pettymyksiä, ne oli ihan hirveitä kuraa. Ja sitten nyt, jo silloin kun näki ton niin kun Force Awakensin trailerin, kun siinä oli tietyllä tavalla otettu se mun niin kun lapsuuden seikkailu Star Wars-maailma ja siirretty se nykyaikaan. Ja säilytetty se semmoinen tietty niin kuin tämmöinen... Retro, se semmoinen niin kuin kuunisviba. Mm. Että semmoinen, niin kuin, tämä on tämmöistä niin kuin suurta seikkailua ja jännittävää ja kaikkea hauskaa tämmöistä. Niin kyllä se ihan uppaa tosi hyvin muhun, että mä kyllä tykkään. No mä siis... Niin, siis sä et ole kuitenkaan niin kova fani, koska mulla on myöskin ystäväpiirissä... Siis mähän en ole ollut mikään super Star Wars -fani. Mulla ei ollut niitä ukkoja yhtään. Mm. Mutta mulla oli paljon kavereita, jotka oli, ja mä olin ehkä enemmän trekkiä sitten jollain tavalla. Mutta et mulla on kuitenkin myöskin semmosia faneja kavereina, jotka tykkää niitä ekasta kolmastakin. Koska ne on niin sokeita tavallaan, että niin kauan kuin siinä, et se ei tarvi mitään muuta kuin, että et siinä lukee Star Wars tavallaan, niin se laatu... tai niin, no ehkä he on ollut Lukasin kanssa jotenkin samalla aaltopituudella tai muuta vastaavaa, mutta et mä oon ihan sama, mun mielestä niistä ensimmäisistä kolmesta, niin siis Kloonien hyökkäys on todella huono elokuva. Mm. Se on siis oikeasti todella huono elokuva. Se on semmoinen elokuva, se on tullut just siihen aikaan, kun tavallaan tätä niin kuin, CGI-asiaa niin kuin ruvettiin puskemaan silleen, voimalla eteenpäin, mutta se ei ollut vielä mennyt siihen pisteeseen, etteikö siitä olisi kaikista CGI:stä olisi oikeastaan huomannut, että jos ei siihen pistetty niin kuin ihan sairaasti rahaa ja sairaasti tekemistä ja siinä oli hyvä ohjaaja, niin niistä näki tavallaan sen, että tässä on niin kuin, niistä ne näyttää niin kuin videopeleiltä. Ja Kloonien hyökkäys mun mielestä on niin kuin rakennettu vielä kaikille. Siinä on paljon sellaisia niin kuin tasohyppelykohtauksia ja tämmöistä. Niin kuin, ja siitä tuli semmoinen olo, että tavallaan Lukas varmaan ajatteli, että tämä vetoaa nuoriin sen takia, koska nuoret pelaa paljon videopelejä ja tämä näyttää videopeliltä. Mutta se oli niinku kaikkein... Ja sitten kun Lukasista vielä tiedetään kaiken lisäksi sen, mikä nyt on parantunut näissä jatko-osissa, on se, että hän ei ole niinku, henkilöohjaaja. Joo. Ja hän ei haluakaan olla henkilöohjaaja. Hän ei niinku osaa sitä. Ja hänellä kävi hirveä tuuri, että siinä ensimmäisessä trilogiassa hän sattui saamaan sinne niin hyvät näyttelijät, jotka... joita ei haitannut se, että tavallaan että se tarina on vähän semmoista höhöä. Mm. Ja siinä on vain niin karismaattiset kaverit. Kyllä. Kun sen sijaan sitten näihin ensimmäiseen kolmeen, niin ensimmäisessä elokuvassa oli Liam Neeson, joka on mun mielestä valtavan karismaattinen. Siinä oli Darth Maul, joka oli mun mielestä hyvä pahis. Mutta sitten Hayden Christensen, kaksi jatko-osaa, niin se pilaa sen elokuvan. Molemmat elokuvat aina, kun se on ruudussa. Mm. Se on niin huono näyttelijä. Ja siis ihan syystä hän ei ole enää näkynyt sen jälkeen oikeastaan missään. Niin. Hän on kadonnut täysin. Niin sitten sen lisäksi, että siinä on huonoja näyttelyjä, niin hän pistää siihen tämmöisiä niin kuin mä voin kuvitella sitä, miten hän on istunut siellä Skywalker Ranchilla ja,
ja kuunnellut niitä erilaisia niin kuin maakiitureiden, että tähän tulee tämmöinen miu-ääni ja tuohon tulee tämmöinen wow-ääni. Ja se on niin kuin se tärkeä asia. Mm. Hän tykkää hirveästi semmoisesta, niin kuin, hän on semmoinen insinöörinörtti. Niin, hän tykkää väännellä erilaisia vipuja ja tehdä niin kuin erilaisia ääniä ja keksiä. Koska kyllä niissä kolmessa ekassakin niissä oli ihan hauskoja hahmoja, siis hyvin tehtyjä semmoisia niin kuin avaruushahmoja. No. Mutta kun se ei koskaan ole ollut se, mikä sitä niin kuin elokuvasarjaa kantaa. Ja se on muuttunut tietysti, nyt kun on annettu oikeasti osaavammille tyypeille.